No niin, eli tässä Tommi Yläytynen, tässä Joona Piirhonen, kameratekan Antti Tirronen. Me ollaan Mask Pictures ja tällä kertaa meillä on tarkoituksen dokumentoida erään Perätirilän vanhan ladon tapahtumia aina 1970-luvulta saakka. Siellä on käynyt ties mitä, Joona kertoo teille mitä. Eli siis kohteena on tällainen pieni lato Perätirilässä ja puhun mukaan jo vuodesta 1970 paikalla on esiintynyt hirveästi tällaisia henkimaailman ja ihmisten kohtaamisia. Ja me lähdetään seuraavaksi tutustumaan erästä paikallista vanhaa rouvaa. Nähdään siellä. Kiitos. Onko teillä mitään omakohtaisia kokemuksia tästä ladosta? Aina siltä semmoisia ihmekirkumisia kuuluu, kun sattuu lähemmäksi. Ja tietysti isä sitten antoi selkeän ja äiti ei uskaltanut sanoa mitään. Onko teidän mielestä henkilöintoja olemassa? No kyllä se ainakin siitä päätellen, kun monet ihmiset on kertoneet, että ne on nähnyt ja ne on pelännyt tosissaan. Ja niin paljon pelännyt jopa, että ne on joutunut tuonne lattaan moni sanottuista. Ihan jotti pelkäsi niitä. Olet uskaltana pinnellä lähteä ulos. Ollut lähellä joku semmoinen, jota ei. Ei sitä voi kuvailla mitenkään sanoa. Kun sinne kiellettiin menemästä. Tää työkään voida sinne mennä. Ei. Siellä on joku hyvä syy, miksi sinne osaa mennä. En ilman syytä olisi kieltänyt ja kaikki niin tiukasti, että sinne osaa mennä. Joku vakava syy siihen piti olla. No niin, kello on nyt jotain puoli yö ja ollaan tän helvetin ladon luona ja täällä on niinku henkimaailma vittu ottaa yhteyttä ihmiset saa nähdä mitä käy. Vittu, nyt tuntuu kyllä pahalta. Ihan oikeesti. Tonne ei vittu oikeesti piti mennä sisään. Tuuli tuivertaa ja... Nonne Tommi on rohkea täällä. Joo. Normaalisti se on sen neiti näissä mereissä. Kiitos. On hyvä. Hyi helvetti, kun nuo varjot liikkuu tuossa maassa. Se on hieno tunne, pojat, kun jalat piti se sellainen niinku ihan niinku oikeesti. Ei mukaan, ei. Tää on suht tyhjä paikka. No, onneks. Mikä helvetti toi köysy? Näytähän vaan lohi. Kun pensujen leikkinoin. Kun nää reijät on siitä tosi lupaa, kun ne joku jahka ottaa ne ainakin. Buh! Hei, vittu oikein! Jumalauta! Vittu! Anteeksi! Säikään oikein! Anteeksi! Ai ai ai! Anteeksi! Jaha! Jaha! Se ovi liikkuu. Niin, no se oli vaan tuuli. Niin siis tässä ladossa... Oli 1970. Lapset ei saanut tulla sisään. Se kiellettiin, sen ikäpolven lapset, ei oo, luultavasti monikaan ei oo käynyt, koska ne sai selkäänsä täällä. Ja miettikää, hyvät katsojat, lappeenrantalaiset, rovaniemeläiset ja kaikki muutkin homot. Me ollaan täällä, mihin monikaan ei oo uskaltanut tulla. Tuu tuolla menee tuossa metäs, mä pitun hiiri tai jotain. Muista Joona, järki voittaa, ei täällä voi olla mitään. On. Toi oli vaan tuuni. Niin, no mene silti kattoo. No. Hyvin helvetti. Hujahat sinne vitu rotko. Kannattaa kattoo mihin astuu. Näitä on sitten näihin jalkoihin. Tuo mie pasko oikeesti housu. Joku vitu ripuli käynyt kahvin koko päivä. Ei tässä oo yhtään mitään. Se oli tuuli. Voit paskoa ihan rauhassa, se oli tuuli. Joo, pasko tähän näin. Tein Tommi yhdessä. Joo! Vittu! Rukkari!
helvetti. www.maskpictures.net. Eli me ollaan nyt täällä Aapeselle kuvaamassa ja me oltiin just tuolla ladossa ja sieltä tuli joku tuulenvire ja nää runkkarit lähti pakoon ja niinku me ollaan tutkimassa tätä 1970-luvun haamutarinaa, joten tarina kertoo, että siellä on niin henkimaailma ottanut yhteyttä ja meihin ilmeisemmin näette mukaan joku henki yritti ottaa yhteyttä, mutta minä uskon itse, että se oli tuuli. Me mennään kohta uudelleen selvittää sitä. Tää jää pääsyä tän pullansa, mutta sit lähdetään. Vittu. Noni, tässä ollaan taas menossa tänne latoon. Saat just itse missä karpattuu kahvia pullavoimaan. Katsotaan, mitä käy. Tuntuu niin hyvältä mennä takas. Se oli luultavasti äsken vaan ihan oikein tuuli. Niin on. Milloin oot kuullut tuulla heiluttavan ladoviin? Ei sillä, että me joka päivä ladossa ollaan. No ei noi kyllä nuo ovet kovin... No kyllä siltä näytä, että noit tuuli heiluttaisi ihan helposti. On se mahdollista? No, en kiellä, en kiellä. Sä paitsi ei täällä mitään näe tälläkään hetkellä. On kiva, kun noista reijistä näkyy kaikkia mukavaa. Ja noit varjot heilutellaan kivasti tuolla. Jumalauta! Vittu! Pois! Vittu! Ei saatana sitä salaisuutta. Helvetti! Nyt ollaan tultu Lappeenrannan pääkirjastoon. Täältä löytyy tällainen helvetin paksu vanha opus Lappeenrannan historiasta. Ja se mikä on tosi jännä, tästä löytyy ihan helvetin pien kappale Perätirilästä. Ja tässä lukee seuraava hebreaksi. Ein Blick in Kunst, Expressionismus, Futurismus, Kubismus. Eli Perätirillä on yksi ihan helvetin iso intiaanien hautausmaa. Ja se ei ole vielä kaikki. Se mitä tässä lukee seuraavaksi. Tässä on hirveästi tällaista niin kuin lausumatonta tekstiä. Eli siis tarkoittaa sitä, että minä en pysty lausumaan, vaikka kielinen olenkin. Tässä lukee niin kuin sellainen, että Jeesuksen luita. Ja sitten se on hirveästi tai chip chap chaa jostain alienien sikiöistä. Ja ihan tajutonta epilepsia kohtauksia. Ei, kaikki täsmää. Yhtäkkiä kaikki vaan loksattaa paikalle. Mutta se mikä on pahinta. Me ollaan jätetty Tommi Intianian hautausmaalle. Voi ei. Vittu mennään hakemaan se Tommi täältä. Ei, vittu kun jätetty se tänne vähän pitemmäksi aikaa, kun oli tarkoitus. No ei jumalauta oikeesti itsekään uskalla mennä. Vittu siinähän se on. Mitä helvettiä? Tommi! Runkkari! Vittu! Ylös! Tommi! Tuo! Mitä helvettiä sä teet siinä? Mitä kävi? Mikki sun vaat? Voi päähän! Missä mä oon? Lados vieläkin. Mitä? Ladossa. Täällä vittu. Missä? Ketkä vaan kävi sätkiä helvetistä yhtäkkiä. Pahtoa tuli suusta. Me juostiin sieltä tänne, sori vaan. Näin joku ouan vittu juttu ja kun intiaanien hautausmaa, sit yhtäkkiä näkyy Jeesuksen luut. Missä ei tiedä, oli vittu Jeesuksen luut? En minä tiedä, sen niinku tajus vaan, että se oli Jeesuksen luut. Miks vitus? Siinä on vaatteet. No muistan sellaisia ihmeellisiä kuvia Jeesuksen luista ja sitten sen jälkeen intiaanien hautausmaasta eikä oikeastaan muista mitään muuta, kun tuli sellainen hiton outo tunne, että ihan kuin joku virtaisi kehon läpi. Sellainen ihme... Mitäs vittua? Antti suvaa. Jeesuksen luut! Vittu! Vittu, on se kohta mentävä takas. Pakko se on mennä takas. Perkele, toivottavasti ne on vielä hengissä. Tuppelottaa. Vittu!
kätkät hei. Hereille. Jeesus. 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 Jeesus.